Festis. Hockey League. Tervetuloa Kokkolan Hermeksen lehdistötilaisuuteen. Runkosarja on päättynyt ja seuraavaksi vuorossa on sitten karsinnat. Meillä on mukana tänään urheilutoimenjohtaja Pasi Tuukkanen, päävalmentaja Ari-Pekka Pajuluoma sekä Juuso Laakso A-junioreiden puolelta. Otetaan ensimmäisenä piinapenkkiin Pasi Tuukkanen. Runkosarja on nyt pelattu. Tavoitteet oli ennen kautta korkeammalla. Voisitko käydä nyt läpi runkosarjaa ja joukkueen suorittamista näin kokonaisuutena? No joo, kiitoksia. Runkosarja 50 peliä eilen saatiin päätökseen tosiaan. Kauteen sisältyy monia vaiheita, syksystä jouluun kestävä ajanjakso ja sitten joulun jälkeinen aika. Pistekeskiarvoja hiukan tuossa laskeskellut, joulun jälkeinen aika on ollut meillä parempaa, mitä se syksyinen aika oli. Mutta siitä kokonaisuudesta kuitenkin muodostuu se lopputulos. Runkosarjan osalta ei tavoitteeseen päästy, eli mikä oli meillä sitten se kotietu, pudotuspelit ja mitalipeleissä pelaaminen. Tällä hetkellä uusi tavoite on määritelty, joka määriteltiin jo sitten joulun aikaa. Kun Maukka täällä aloitti, niin silloin minimitavoitteena on ollut se, että Hermes voittaa kauden viimeisen pelin ja se on edelleen tavoitteena ja haarukassa ja siihen uskotaan. Juurikin näin. Tulossa tosiaan nuo karsinat. Otetaan ehkä vähän enemmän tuolta sitten joukkueen puolelta eli valmentajan puolelta siitä kysymyksiä, mutta kuitenkin ainakin omasta mielestäni, niin kyllähän tuo vähän sytyttää, kun pelit jatkuu ja varsinkin tiukat pelit, niin miten sinä näet nyt nämä tulevat ottelut, Pasi Tuukkanen, ne on huikeita pelejä. Ne on huikeita pelejä, mahdollisuutena nähdään ne ja mahdollisuutena meidän joukkueelle ennen kaikkea, meidän seuralle, meidän koko yhteisölle, kannattajat, yhteistyökumppanit, juniorit, kaikki me, ketkä toimitaan tässä ja ollaan mukana, niin tällä hetkellä nyt sitten mitataan meitä kaikkia, eli tärkeät pelit on tulossa. Nämä on meidän pudotuspelejä. Tänä vuonna nämä on meidän pudotuspelejä ja me halutaan voittaa se viimeinen peli tällä kaudella. Ja tämä on huikea mahdollisuus myös meidän nuorille pelaajille, joita tässä nyt ajetaan sisään tähän Mestis-joukkueeseen. Esimerkkinä Kinnusen Mattias, Pöytäsaari, Aleksi, Limma, Henri, kumppanit, omat kasvatit. Puhumattakaan sitten näistä muualta tulleista myös, jotka on nuorempia pelaajia. Niin nämä on henkisesti isoja kasvun paikkoja ja myös sit pelillisesti niin näyttää maailmalle yksilötasolla ja joukkueena, että Hermes kuuluu tänne ja pojat kuuluu ammattilaissarjoihin. Eli tämä on niin kuin tämä on huikea mahdollisuus ja sitten tämä on myös valmennukselle paikka näyttää osaamista ja tämä on meille kaikille paikka näyttää, että me tuetaan Hermestä ja me ollaan matkassa mukana ihan jokaiselle meille. Tämä on mukava nyt huomata sitten, kun karsinat alkaa, niin mielenkiinnolla odotan sitä, että miten joukkue ottaa kiinni siihen ja sitten myös se, että miten tämä ympäröivä yhteisö lähtee Hermeksen matkaan, koska nyt tarvitaan kaikkia. En tiedä, onko liian aikaista kysyä, mutta no ei ehkä ainakaan A-junioreiden puolelta, mutta miltä näyttää nyt sitten tulevaisuuden näkymät Hermeksen osalta? No tulevaisuuden näkymät on hyvät, että mä luotan siihen, että joukkueen tekeminen riittää karsinnoissa, kun me pelataan omilla vahvuuksillamme. Ja meidän pitää tuoda se sarjatasojen välinen ero esiin tuossa pelissä ja pelistä numero yksi ja tämä meidän joulun jälkeinen aika, niin se meidän vauhti ja fyysisyys ja kamppailupelaaminen ja se joukkueena tekeminen, niin sen täytyy riittää, siihen uskotaan. Ja tulevaisuus näyttää hyvältä ennen kaikkea sen takia, että meillä on nuoria pelaajia tuossa paljon joukkueessa, A-nuorista ajettu myös sisään. Meillä on pitkästä aikaa sellainen tilanne, että meillä on Mestistason Kokkola pelaajia.
Meillä löytyy nuoria pelaajia, jotka haluaa tulla tänne kehittymään laadukkaan valmennuksen alle. Ja ensi kauden suunta tulee olemaan myös sellainen. Ja A-nuorten osalta isoja kehitysaskeleita otettu. Siellä on paljon pelaajia noussut merkittäviin rooleihin nuorten mestiksessä. Ja siellä sarjapaikka varmistui hyvissä ajoin tänä vuonna. Ja siellä on pystytty tekemään sellaista yksilökehitystyötä, mikä näkyy muun muassa eilen tuossa Tutoa vastaan. Niin, 5-3 vaan runkosarja vitoselle yhdelle mestiksen jättiläisistä. Niin jätkät taisteli siellä. Siellä oli puolet A-nuorten pelaajia. Koska meillä oli edustusjoukkojen osalta pelaajilla oli sairastumisia, influenssaa ynnä muuta tällaista, niin ylpeä on pojista ja siitä, mitä he on tehnyt, ja niin valmennusedustuksessa kuin A-nuorten osaltakin ne on tehnyt hienoa työtä, ja tulevaisuus näyttää hyvältä. Ja tässä kohtaa sitten myös kerrotaan, miksi Juuso Laakso tässä istuu, niin on se, että Juuson kanssa on sovittu 1+1 mallin sopimus tulevaisuudesta, eli Laakso valmentaa päävalmentajana ensi kaudella A-nuoria, ja sitä kautta saadaan hyvä jatkumo siihen, että Vehmasen Petri on tehnyt 2 vuotta tuossa hyvää työtä, ja Petri siirtyy uusien haasteiden pariin, niin Juuso ottaa nyt sitten kapula itselleen ja lähtee viemään laivaa, jatkaa sitä työtä, mitä siellä on tehty. Näin juuri. Kiitoksia oikein paljon, Pasi Tuukkanen. Tosiaan kun mainitsit tuosta Tutopelistä, niin moderni jääkö aikana, niin en tiedä, onko monikaan joukkue 3 maalista sillä tavalla, että kaikki on mennyt eri pelaajille ja vielä kaikki A-junioreille. Mestis tasolla, se on aika kova temppu. Joo, oli ja hienoja maaleja Myllyllä Takkula, niin ihan komeita häkkejä vielä ja siihen sitten Kinnunen päälle, niin nämä on hienoja, hyviä asioita, ja toivottavasti pojat saa virtaa näistä pienistä jutuista myös sitten arjen aherrukseen. Kiitoksia oikein paljon, Pasi Tuukkanen. Otetaan seuraavaksi päävalmentaja Maukka Pajuluoma. Lähdetään vaan samalla linjalla, mitä Pasin kanssa. Tulit tänne kesken kauden ja veikkaan, että pystyt analysoida ainoastaan sitä ajanjaksoa, joten ota sellainen yhteenveto siitä ajasta, mitä sinä olet nyt Kokkolassa ollut Hermeksen osalta. Joo, nopeasti tietysti eilen pelattiin viimeinen peli, niin nopeasti siihen kiinni, mitä on kerinyt pohtia ja katsoa. Meidän arki on varmasti ollut tarpeeksi laadukasta. Ohipäiviä on niin kuin äärettömän vähän. Toki niitä on ollut ja niihin on puututtu, kun niitä on ollut. Mutta meidän arki on ollut sillä tasolla mun mielestä, että meidän niin kuin, meillä on ollut mahdollisuus tehdä tulosta. Mutta tammikuun tulos hyvä, helmikuun tulos äärimmäisen huono, vaikka suorittaminen oli ihan hyvää. Mutta pisteet jäi sieltä saamatta ja oljenkorret meni käytännössä siinä helmikuun tiukkojen pelien niin kuin häviämisenä ja niin poispäin. Mutta suorittaminen silti ollut hyvää. Näistä peleistä, mitä itse on ollut tässä, jos ne on suurelle yleisölle aina ne mittarit, niin 2 ohipeliä, että ei taisteltu voitosta ja muuten taisteltiin käytännössä joka päivä voitosta. Ja mun mielestä se on kuitenkin antaa uskoa siihen, että me ollaan oltu oikealla tiellä. Mutta tulos ratkaisee urheilussa ja siihen ei voi missään nimessä olla tyytyväinen. Että tammikuuhun on tyytyväinen, mutta sitten helmikuu oli liian heikko tuloksellisesti. Arki on laadukasta ja tietysti iso haaste on ollut viimeisen 3 viikkoa. Meillä on joukkue ollut hyvin sairas ja se on tuonut isoja haasteita myös totta kai meidän arkeen. Ja nyt on se kädet ollut ristissä tässä muutaman päivän, että maanantaina meillä on täysin terve joukkue ja meillä olisi kaikki pelaajat käytössä, kun perjantaina karsinat alkaa. Ja se toive on edelleen olemassa, että Kaarella on ainoa, jolla tämän kauden pelit on pelattu. Ja Tielan kanssa mennään päivä kerrallaan ja todennäköisesti muutoin olisi maanantaina iskussa. Otetaan sitten tosiaan noista karsinoista, mitä jo mainitsikin, niin minkälaisena tilaisuutena näet nuo pelit? Ne on kovia pelejä, ne on mielenkiintoisia pelejä ja tosiaan monella tapaa, tai no ei voi sanoa monella tapaa, vaan käytännössä voi sanoa suoraan, että jopa
jopa brutaalimpia jännitysnäytelmiä kuin esimerkiksi playoffsien ensimmäinen kierros, niin millä tavalla valmennusjohto lähtee noihin karsintoja lähestymään? No, tässä on ollut tietysti melkein viikko nyt aikaa tätä asiaa niin kuin pohtia ja miettiä. Ja kyllähän totuus on myös se, että 50 peliä on pelattu ja tämä on se tulos. Ja tulos ei niin kuin, tätä me ollaan ansaittu. Ja niin kuin se sieltä taustasta, se sitten on totta kai toinen juttu, että miten yksilö käsittelee näitä asioita. Osalle varmaan iso pettymys ja on tullut tekemään tänne Kokkolaan ihan jotain muuta kuin pelaamaan näitä pelejä. Mutta tietoisuus siitä todellisuudesta, että tämä on meidän totuus ja isoja pelejä päästään pelaamaan. Mä itse näen, että päästään pelaamaan. Että kaikki, jotka vähäkään on lätkää pelannut, niin ne nauttii siitä, kun saa pelata silloin, kun rännit tippuu vettä ja aurinko paistaa. Tulee aika mahtava fiilis. Ja itse mä lähden huomenna keskustelen pelaajan kanssa niistä tuntemuksista ja meidän pitää käydä ne tunteet läpi. Ja tavoite on se, että me ollaan iloisia ja onnellisia siitä, että me saadaan pelata ja pystytään lyömään arjessa tuolla kaiken sekaa. Miettimättä hirveästi lopputulosta, koska tuloksen miettiminen vie fokuksen siltä suoritukselta ja siihen meillä ei ole varaa. Kyllä varmaan Pasi ja kaikki muukin tässä ympäristössä miettii tuloksia, mutta yksittäisen pelaajan aivan turha miettiä tulosta, vaan se, että ne on vastuussa seuralle ja mulle suorittamisesta eikä siitä tuloksesta ja mä oon taas vastuussa seuralle tuloksesta, että näinhän se menee. Kiitoksia oikein paljon, Maukka Pajuluoma. Otetaan sitten tuolta toiselta puolelta pöytää. Nuori ja lupaava valmentaja velho, eli Juuso Laakso. Äijä ottaa iso urakan harteilles. Milläs fiiliksillä? No, kiitoksia paljon ja oikeastaan niin kun fiilikset on tällä hetkellä aika hyvät. Pete on tehnyt tuossa Aajunnoin kanssa pari vuotta aika hyvin töitä ja helppo paikka ei tietenkään missä nimessä ole, niihin saappaisi hypätä, mutta innolla kyllä otan haasteen vastaan ja lähdetään tuosta heti huhtikuun alusta hommaa tai rakentaa ensi kautta kohti. Joko te olette Tuukkasen Pasin kanssa jonkunlaisia tavoitteita luoneet kaudelle 18-19 ajonjöreiden suhteen? No, tietenkin isossa kuvassa ne ajatukset on jo niin kuin kohdallaan, mutta tietenkin sitten joukkuetta, kun ei vielä ole aloitettu rakentaa, niin tavallaan ne joukkueen sisäiset tavoitteet sitten katsotaan vähän tuossa myöhemmin, mutta sitä samaa rataa tavallaan ajunnusta pyritään tuottamaan niitä pelaajia edustusjoukkueeseen ja joka pelaajalle pyritään tarjoamaan se mahdollisuus kehittyä jääkiekkoilijana ja tietenkin tavoitella niitä omia tavoitteita, omia unelmia sitten taas tässä kiekkoilijan polulla. Minkälaista lätkää pelaa Juuso Laakso joukkue? No, mä sanoisin, että hyvin sellaista aktiivista luisteluvoimasta ja raikasta kiekkoa. Pyritään riistää raastaa paljon ja sieltä kautta sitten saa tulosta aikaiseksi. Kiitoksia oikein paljon, Juuso Laakso, Pasi Tuukkanen sekä Maukka Pajuluoma. Karsinat alkavat ensi viikon, oliko nyt perjantaina, ja vastassa tosiaan tulee olemaan KV tai JHT. Se ratkeaa tässä lähiaikoina, joten ei muuta kuin kaikki hallille katsomaan huippujääkiekkoa.